No niin, moikkis moi, Kaki täällä taas. OK Mani ja Kakin piparin leivonta tuokio. Tosi tällä kertaa koristelemme, kun piparit ovat jo valmiina tehty. No niin, katsos mitäs me... Piparit ovat sellaisia, jotka ovat aina lähellä Kakin sydäntä. Ja nyt me... Tarvi sanoa, että kyllä piparin kuoruttaminen on lempipuuhaani. Tekisin sitä mielellään päivästä toiseen. Katsotaan, mitäs me saadaan tänne. Aikaiseksi. Noin. Elikkä nyt jokainen voi sieltä okmoney.fi tai Facebookin kautta osallistua kilpailuun ja voi voittaa Kakin kanssa pienimuotoisen piparin leivonta tuokion. Rohkeasti vaan. Mammuttis. Pipari on hyvää, kun yksin syö.